No niin, morjesta vaan. Nyt tässä olisi tarkoitus valmistaa joulurosollia. Tässä on nyt kaikki ainekset, punajuuret, ne on keitetty. Eilen porkkanoita. Sitten on yksi omena pilkottu tuohon. Sitten on sipulia, kolme pientä sipulia. Sitten on maustekurkkua. Ne olisi nyt tarkoitus sekoittaa keskenään. Silliä en siihen laita tuota, se yleensä tuota jotenkin, se voi, silli voisi hyvä erikseen, se vähän niinku se pilaa vähän härskintyttää tuota niin ison määrän, että onkin pienempää määrää, se voi laittaa sitten tuota, mutta tässä on tämmönen isompi määrä nytten, niin tässä meillä on rosollit, laitetaan se nyt tuohon sekoituskulhoon, otetaan siitä porkkanaa. Ne pannaan noin. Sitten otetaan tuosta vähän maustekurkkuja, omenaa, osa sipulia. Sekoitetaan näin. Lisäämme punajuuria. Sitten taas porkkanaa. Pannaan ne loput omenat tuohon, tuosta yhdestä kurkkuhommaa, noin, sitten sipulia, sekoitus. Tästä tulee erittäin raikas ja hyvän makuinen, mutta tämä antaa hyvän, tämä maustokurkku hyvän säväyksen. Tässä on kaksi sellaista pienempää maustokurkkua tuota viipalla pilkottua. Pannaan ne loput punajuuret tuohon noin. Täältä tappaa. Sitten nuo porkkanat. Noin. Sitten lopuksi sipulit sinne. Tässä ei nyt ole mitään soveltanut minkälaista reseptiä, ihan silmämääräisesti tämän suhteuttanut nämä ainesosat. Ei tässä tarvitse, kyllä sitä aina hyvä tulee. No, loput kurkut tuonne. Niin. No, loput saa jäädä. Nyt se vaan sekoitellaan tuosta ja joskus on laittanut perunaa tähän, mutta ei se tarvi sitä perunaa. Sitten siihen voi, kun sitä syönnissä haluaa, niin kermavaahtokasti on hyvä siihen, jos joku tykkää niin. Ja tässä tulee erittäin raikas ja hyvä. Kuuluu näihin joulun perinnön ruokiin. Minäkään en ole tehnyt pitkiin aikoin tätä, niin ajattelin nyt tässä kun aikaa on, niin teenpähän nyt tuota samalla näitä vaalin näitä vanhoja jouluperinteitä, niin kun jonkunlainen taito on hyppy siis tehdä näitä, niin yksinkertaisia juttuhan nämä on pystynyt kukaan vaan tekemään, että vaan oli mielenkiintoja intoa. Tästä voi viedä vaikka vanhalle naapurimiehellekin vähän maistiaiseen. No kaverillekin vähän tuota, ne itse kaikki syö. Joo, minä vähän sekoittelen sitä. Tuolla tappaa. Pitäisi olla aika hyvin jo niin tsekasin, joo. Eli se nyt tollanen satsi. Sen voi sitten laittaa johonkin toiseen rasiaan tuon kannelliseen tai vetää tuohon kelmon päälle ja laittaa jääkaappiseen muhimaan. Ei tässä tällä kertaa sitten taas muuta, niin jatketaan taas tuota aiheita ilmenee, aina niitä tietysti ilmenee.
Ja vaikka paistaisi vielä joulupipareita. Ja sitten tuo kinkun paisto saattaa olla tänään vielä edessä. Tuossa se on nyt tuo kinkku tuossa. Tuolla sulatin pyräslaatikossa sen hitaasti tuota. Se oli tuossa ulkona. Nyt se on kyllä sulaa, että se pitäisi olla sellainen 15 astetta tuo sisälämpötila, sanotaan ohjeeseen. Tämä on sellainen 6,4 kilon kinkku. Siinä kun vähän lämpiää, niin minä luulen, että minä saan sen iltapäivällä tuon törkättyä tuonne uuniin. Eihänpä tässä sitten tällä kertaa taas muuta, niin palataan astialle. Ei muuta kuin tervepä vuonna.